Kun me tekoälyä hyödynnetään lukiossa, niin mitä eettisiä kysymyksiä pitäisi ottaa huomioon? Eli kun me saadaan näitä maksuttomia tekoälypalveluita, niin eihän ne ihan semmoista hyvää hyvyyttä nämä isot firmat ole valtavia rahamääriä laittaneet niiden, niin tota, kielimallien kouluttamiseen ja sovellusten palveluiden käyttöliittymien kehittämiseen ja koko sen infrastruktuurin rakentamiseen. Eli siellä on toki unelmana saada suuria voittoja. Ja myöskin sitten yhteiskunnan ja kansakuntien välinen kilpailu voi näkyä. Että siellä voi olla esimerkiksi erilaisia tämmöisiä ihan ne valtioiden puolustamiseen ja keskinäiseen kilpailuun ja kamppailuun liittyviä puolia. Tiedetään vaikka Kiina, joka omia kansalaisiaan tarkkailee, mutta kuinka paljon se myöskin sitten, niin, tähtää siihen, että niin, elektroniikka, joka lähtee Kiinasta maailmalle, voisi sisältää erilaista tarkkailukoneistoa. Ja George Owellin niin, niin, 1949 kirjoittama erittäin kiinnostava kirja vuodesta 1984, niin tota se kyllä kannattaa lukea, ja, ja siitä vielä semmoinen inhorealistinen toteamus, että, että yhteiskunnan tarkkailun uh, sijaan niin me ihmiset ollaan itse otettu omaan käteen ne laitteet, joilla me sitten sitä uh, tarkkailukoneistoa ylläpidetään, eli kaikki se data, mitä me näihin palveluihin, järjestelmiin tuotetaan, niin se on myöskin sitten raaka-ainetta ja käyttäjät on hyödyllisiä näille palveluntarjoajille. Mutta on siellä sitten sitä iloa ja riemua ja hyötyä, mitä näistä saadaan. Eli hyvin houkutteleveksihan ne on muodostuneet. Ihminen, joka ei osaa piirtää, kykeneekin sitten tekoälyn avulla tuottamaan piirroksia. Ja ihminen, joka ei ymmärrä jotain kieltä, pystyy kommunikoimaan sen kielen avulla. Ja monenlaisia muita hyötypuolia. Ja tämä on sitten iso eettinenkin dilemma. Hyvä paha tekoäly. Semmoiset lähteet, mitä suosittelen teille, on ensinnäkin tuossa näkyy kuvassakin kansi EUn julkaisu opettajille tekoäly ja datan käyttö opetuksessa oppimisessa, eettiset ohjeet, on julkaistu 2020. Ja se on julkaistu sellaisella lisenssillä, uh, Creative Commons-lisenssi uh, BY, jolloin sitä on mahdollista sitten hyödyntää myöskin esimerkiksi vaikka Notebook LM puolella tai sitten muissa Tekstitekoälyissä laittaa lähteeksi ja keskustella sen kanssa. ja Mäkin tein vähän semmoisia yhteenvetoja tuosta oppaasta chat-gptn avulla. Äh, julkisen hallinnon ohjeistus on valtiovarainministeriöstä julkaistu ja sitäkin vilkaistaan ihan lyhyesti kohta. Helsingin yliopiston avoin maksuton kurssi Tekoälyn etiikka on tarjolla englanniksi, ruotsiksi ja suomeksi. Ja siellä sitten pääsee syventymään hyvinkin paljon syvemmälle tekoälyn etiikkaan ihan yleisellä tasolla. Sitten me ollaan suositeltu oheislukemistoksi Jukka Kolari ja Aleksi Kallion kirjaa Tekoäly 123. Ja tämä sisältää luvun neljä, jossa sitten katsahdetaan vähän laajemmin mihin olemme menossa. Ja siellä on muun muassa vastuullisesta tekoälystä ihan sillä lailla niin kuin hyvä luku, että sitä voisi käyttää vaikka opiskelijoidenkin kanssa keskustelupohjana. Maija-Riitta Ollilalta tuli 2019 tekoälyn etiikka. Ollilla on filosofi ja erittäin kiinnostava pohdiskeleva kirja ja, ja hyvin systemaattisesti myöskin käy läpi tekoälyn etiikkaan liittyviä ongelmakenttiä. ja Sitten Mark äh, Kokenberin äh, tekoälyn etiikka, sama nimi kuin Majorit Ollilan kirjalla vuodelta 2020 käsittelee myöskin tekoälyn etiikkaa yleisellä tasolla. Ja Panu toimittama artikkelikirja Tekoäly, ihminen ja yhteiskunta, niin siellä on sit mielenkiintoisia artikkeleja muun muassa moraalista ja siitä, että voiko kone olla moraalinen toimija. EU-oppaasta löytyy kuusi keskeistä periaatetta opettajille. Ihmisen toimijuus ja ihmisen suorittama valvonta, läpinäkyvyys, monimuotoisuus, syrjimättömyys ja oikeudenmukaisuus, yhteiskunnallinen ja ekologinen hyvinvointi, yksityisyyden suoja ja datan hallinta, tekninen luotettavuus ja turvallisuus. Ja näitä on sitten vielä tarkemmin selostettu, että mitä nämä sitten tarkoittaa opetuksen ja koulujärjestelmän kannalta. Ja tuo Pumaska, niin sen verran iso tekstimassa että käsittelin sitä nyt sitten chatgpt:n kanssa sillä lailla että että tuo nosti pyynnöstä eri tulokulmista sellaisia kysymyksiä joita esimerkiksi voi pohtia ja opettajan tulokulmasta miten opettaja säilyttää kontrollin tekoälyn käyttöön liittyvissä ja ylipäätänsä sitten siinä arjen toiminnassa. Ja nyt esimerkiksi se dilemma, että kun me ei vielä virallisesti oikein näitä työkaluja saada ja kuitenkin sitten valtaosa näitä käyttää, niin tulee tämmöistä piilo ihan vanhaan tapaan, että tehdään asioita epävirallisesti ja jopa niin pitkälle, että tämänkin syksyn ylioppilastutkinnossa oli useampia tehtäviä, joissa piti sitten opiskelijoiden analysoida esimerkiksi tekoälyn antamia vastauksia ja miten me niitä nyt sitten oikein opitaan analysoimaan ilman harjoittelua. Eli joka tapauksessa ajatus on se, että tätä yhteiskunnan läpileikkaavaa teknologista innovaatiota käytetään eri tavoin. No onko tekoälyjärjestelmä riittävän läpinäkyvä, jotta opettajat voivat ymmärtää sen toimintaperiaatteet. Ja tässä ennen minua Heikki Laivamaa esitteli tuota tietosuojapuolta, ja kyllähän ne hyvin mutkikkaita kysymyksiä on, ja kun vielä sitten asiat muuttuu kaiken aikaa. Eli eletään aika tämmöisessä niin, niin tota, alati muuttuvassa tilanteessa. Mutta läpinäkyvyyttä voi tuoda esille esimerkiksi sillä lailla, niin kuin mä nyt tässä kerroin, että olen käyttänyt chat GPT näiden kysymysten tuottamiseen ja olen käyttänyt sellaista materiaalia, joka on tekijänoikeuksista vapaata niin, että on voinut antaa sen chat gpt rouskutettavaksi. No, Kysymys siitä, mistä lähdettiin tämän päivän koulutusta liikkeelle, että miten tekoäly tukee opettajan pedagogista roolia eikä vähennä opettajan merkitystä. Ja se, että vaikka tämä on teknologinen innovaatio, niin tällä on paljon heijastusvaikutuksia ja oikeasti niin kuin muuttaa sitä pedagogista työskentelyä. Iso kysymys, saavatko opettajat riittävästi koulutusta tekoälyn ja datan eettisestä käytöstä? No sitten jos katsotaan tuota samaa ohjeistusta opiskelijan kannalta, niin pohdittavaa on esimerkiksi se, että miten varmistetaan opiskelijoiden tietosuoja ja yksityisyyden kunnioittaminen tekoälyä käytettäessä, miten estetään tekoälyn tuottamat vääristymät ja syrjintä jotta kaikki opiskelijat saavat yhdenvertaisen kohtelun. Ja tässä on nyt vielä sitten ne, niin tota se, että ensinnäkin mitä se tekoäly tuottaa, että onko se vinoutunut, ja tätä käsittelee muun muassa karikivinen Kivinen sitten meidän seuraavassa tappaamisessa faktapaarin tulokulmana, se tieton, tiedon luotettavuuden varmistaminen ja tarkistaminen. Mutta myöskin sitten se, että kun osa palveluista on maksullisia ja osa maksuttomia, niin kaikilla ei sitten ole pääsyä noihin maksullisiin palveluihin. Ja iso kysymys onko opiskelijoilla mahdollisuus valita haluavatko he käyttää tekoälyjärjestelmiä. Ja miten tekoäly huomioi erityistarpeiset opiskelijat ja mukautuu heidän oppimisprosessiinsa? Paljon etuja saavutettavissa mutta, mutta tota, ei mitenkään ristiriidattomasti. Ja sitten koko koulujärjestelmän kannalta tästä pohdittavaa, miten varmistetaan, että nämä järjestelmät täyttää EU-säätelyvaatimukset ja noudattaa näitä tietosuojakäytäntöjä. Ja tässä niin tosiaan nämä eri palveluntarjoajat eroavat aika paljon toisistaan. Miten tekoälyjärjestelmien käyttö vaikuttaa koulujen toimintaan, kuten resurssien jakamiseen ja opiskelijoiden seurantaan? Ä, eletään rankkojen säästöjen aikaa ä, ja monissa ä, tuotannon aloissa jo vähennetään henkilöstöä ja korvataan sitä tekoälyllä. Millä lailla esimerkiksi tämä tulee näkymään koulujärjestelmän puolella? Miten tekoälyjärjestelmät tukevat yhteiskunnallista ja ekologista hyvinvointia? ilman, että ne aiheuttavat pelkoa tai epäoikeudenmukaisuutta. Ja tuo ekologinen jalanjälkihän tekoälyllä ei ole välttämättä niin kovin vihreä. Kielimallien kouluttaminen vaatii valtavasti energiaa ja sitten tietysti kaikki teknologia vaatii myöskin tämmöisiä harvinaisia metalleja ja energiaa ja ylipäätänsä niin sitä laskentatehoa, vaaditaan hyvinkin paljon, että meidän pitäisi sitten vastaavasti osata käyttää näitä tekoälyjärjestelmiä myöskin ilmastokriisin ja ympäristöongelmien ratkaisemiseen. Onko olemassa riittäviä seuranta- ja valvontamekanismeja tekoälyjärjestelmien käyttöön, käytön arvioimiseksi ja kehittämiseksi? Ja tuo EU-opashan on julkaistu muutama vuosi kaperi ja tänä vuonna on nyt sitten tuo EU AI Act, niin, niin tota, astunut voimaan. Eurooppa on uh, siinä mielessä eturintamassa tuomassa tätä yhteiskunnan säätelyä ja myöskin nämä eettiset kysymykset on erittäin korkealla tasolla siellä. Ja kolme pointtia. Läpinäkyvyys ja valvonta. Varmistakaa, että tekoälyjärjestelmiä käytettäessä opettajalla säilyy se valvontarooli ja kaikki tai ylipäätänsä oppilaitoksilla kaikki tekoälyn tuottamat päätökset on tarkistettava ja ne eivät saa syrjäyttää ihmisen tekemää harkintaa. Viime viikolla kuulin, että tuolla yliopiston hallintopuolella, muun muassa niin kun siellä on suuria opiskelijamassoja niin, niin tota, pyöritetään, niin siellä jo edistetään sitä, että tekoäly tulisi sitten siellä myöskin oppilashallinnon puolelle. Mutta siellä tosiaan niin Tarvitaan sitten luotettavia järjestelmiä. Yksityisyyden ja, ja tietosuojan varmistaminen, joka nyt on tässä jo mainittu moneen kertaan. Ja sitten se, että, että meillä on riittävästi osaamista. Te olette tehneet viisaan valinnan, kun olette lähteneet kouluttautumaan näihin asioihin. Tuohon nostin vielä tuon valtiovarainministeriön julkisen hallinnon ohjeet. Nämä on minusta aika abstraktilla tasolla. Että, että tärkeät ohjeet, mutta uh, nyt kun tässä vuoden loppuun mennessä saadaan OKM ja OPH tekoälysuositukset, niin kyllä varmasti meillä on aika paljon miettimistä siinä, että miten me sitten viedään niitä oikeasti käytäntöön niin, että ne ei jää kauhean abstraktille tasolle, vaan että ne tulee sinne meidän arkeen. Ja, ja tota, Mun keskustelukysymys nyt sitten on se, että mitä tämä hyvä paha tekoäly herättää, mitä ensimmäiseksi tulisi tehdä omassa työssäsi tai työpaikallasi eettisen tekoälykäytön edistämiseksi.